Tervetuloa tänne Kaaukseen. Mä annan tän puhelimen tuolle Anitralle. Se saa kuvaa tätä. Tää roikkuu nyt kaikenlaisia johtoja. Hyvä kun kävelemään mahtuu. No niin, hyvä yleisö. Tänä iltana meillä on sitten Heikki Harma, eli Hector. Huomannette yhteneväisyyden. Ja Hectorilla onkin tämmösiä yllättäviä taitoja olemassa, kun täällä on niinku sähköhommia, laivasähköasioita. Joo. Et ois ikinä uskonutkaan. Tää on edistynyt tää homma sitä edellistä videosta. Ja mun tekee vielä vaan koko ajan laulaa. Sitten sä saat kyllä selittää kohta, kun tulee 15 yössä. Eihän se, kun se on juisen. Täytyy odottaa, että se kaljuunut vähän enemmän, niin sit voi olla juisen. No ei, tosta pietä. Hei, nyt tää rupeaa, siis tässä oli ennen vanha keskus tässä. Tää vieläkin roikkuu jotain jämiä tällä seinällä. Tässä on myös tää vanhaa kamaa, joka tehtiin silloin kiireessä meriolosuhteissa, kun tää paatti ostettiin, niin tähän väsättiin silloin. Ja sit se rupes käymään ahtaaksi, kun sanoinkin, no nyt sitten. Tässä on meillä täällä. Aloitetaan alalta. Sit täällä on ensinnäkin nyt akkutelineet tullut tänne alas, tuolta akkuja tuolla roskien syössä. Ja nämä tästä tulee nyt aurinkoenergiaa käyttöön. Siinä on 300-600, se on se 800 amperituntia olisi nyt sitten aurinkoenergialle varattu. Tähän tulee sitten inverterit. Aloitetaan täältä suunnasta. Täällä on 12 voltin keskus. Siihen dumppasin tuommoisen ampeeri- ja volttimittarin tuohon. Tämä on vielä merkkaamatta osa. Ja sitten nämä on vähän eri paria noin, koska on vaikea löytää vähän samaa sarjaa, jotain 2-4 ampeerisia tuommoisia pieniä. Se on 12 volttia. Sille on tuolla pääkytkin tuolla alalla tuolla. Ja sillä on 200 amperituntista akkua 12 voltille tuolla takana nuo. Ja sillä on sitten laturi tässä, 230x12 ylläpitolaturi. Mikä pitää. Siihen tulee aurinkoenergiaa sitten sillekin joskus. No sitten on 24 voltin keskus kasautu tähän. Täältä puuttuu vielä välilevyjä, tulee vähän lisää sulakkeet vielä. Tuosta näemme akkujännitteen. Ja amperimittarin toi etuvastus on vielä kytkemättä, se näyttää nollaa. Ja sille on sitten tässä laturi tämä. 27.28.21 joo. No sitten tässä on nyt 230 voltin vehkeitä. Nämä. Ja tästä kun lähtee, että ne on laittu uudet kaikki sulakkeet tonne noin. Tästä lähdetään, tuossa on keittiö, menee kaksi syöttöä. Sitten menee baarin pistorasia tuossa noin. Jääkaapit, täällä on poistopuhaltimet. Bla bla bla. Tähän tulee tämmöistä niinku viihdejuttua, teatterin sähkösyöttö tulee tohon. Ja sen jälkeen täällä on sitten enemmän laivatekniikkaan liittyviä. Täällä on näiden latureiden, mitkä tässä alla on, niin niiden noin syöttösulakkeet tuossa. Tuohon tulee lisäksi vielä muuta. Tuonne täällä roikkuu vielä näitä päitä. Muun muassa vesipumppuja ja muita. Sitten tähän tehtiin, tuossahan maasähkön kautta generaattorin vaihtokontaktorit on tossa. Ei nyt toi on vetäneen ja nyt meillä tulee maista sähkö. Sitten kun vaihdetaan generaattori käytölle, niin se käännetään tosta ja toi on generaattori. No sitten tässä on tää kytkin täällä. Tää aikaisemmin tein tähän tän. Tuossa on ihan tommonen manuaalinen kytkin, millä voidaan sitten keulakannella olevalta hätägeneraattorilta syöttää kolmenvaiheisesti tää järjestelmä tosta noin. Varsinaista päävirtakiskoahan täällä ei ole, niin kuin keskuksissa on, mutta nyt on näin. Nää menee vielä uusiin puihin tästä. Osa näistä sisuuksista täällä roikkuu vielä johtoi. Tähän nyt tuli sitten lisäksi tässä on niinku lämmityslaitteet, öljypoltin kiertovesipumppu ja toinen kiertovesipumppu on muuten tässä on alla samassa. Ja sitten siinä on toi painevesiautomaatti. 230 voltin, 12 voltin painevesiautomaatin kytki on taas tuolla. Tästä etenee tällaista. Kuten näyttää, silppua on kertynyt tässä, kun on seisonut tässä näin ja touhun, niin tähän on ilmeisesti tämmöinen kauhean röykkiö. Tuossa on myös vanhaa keskusta tuossa. Ja nyt pitää sitten vielä toi jätepumppu esimerkiksi, sitten toi paineilmakompuran kytkin ja kontaktori tänne tulee tänne kaappeihin ja
Tänään oli tämmöinen vaihtopäivä tässä, niin kuin vanha pois ja huustila oli, oltiin vähän aikaa pimeässä täällä, mutta ne olihan täällä nämä 24 voltin valaistukset. Tämmöistä. Niin, no niin, ja nyt sitten Hector voi laulaa jotain. Ei laula. Mulle ei tule mieleen yhtään Hectorin kappaletta. Laittakaa nyt tuohon kommentteihin vaikka alas. Kertokaa joku, herra, mä kuitenkin tykkään Hectoristakin. Tämmöistä. Jatkuu taas seuraavassa Lumi numerossa. Teki enkelin eteiseen. Onko se sen biisi? Tästä vaarotuksesta nyt, niin nämähän on erikseen sitä, niin nollat ja maat on erikseen täällä näin. Ja mä en ole vielä erotettu nyt tota rungosta tätä vielä, mä en ole tähän keskukseen puuttunut vielä. Mutta tällä lailla. Ja tota, toi, et niinku kumikaapelilla. Täällä on, mä oon käyttänyt tässä kyllä jäykkääkin johtoa tällä säässä, mutta ei tota, tässä saisi, vaan se pitää olla kumikaapelia, koska tärinässä tämä ei murru. Kaikki paattisähköt laivo. Kaikissa laivoissa aina kaikki on kumikaapelia, mitä menee. Tuolla jossain kohti on jäykkääkin johtoa tuossa noin, mutta kumia tulee käyttää. Jousto, monisäikeistä johtoa. Näin. Se on hei hei nyt. Isä meni Ruotsiin, äiti lensi taivaaseen. Menen nyt mummolaan sen kamerassa. Tästä tulee nyt kuivaa tietoa ja tiukka tietopaketti maasähköistä, teräslavan korroosiosta ja näistä kalvaanisista erottimista, niin sanotusta sink-savereista, joita tuota myydään. Tässä meillä kuvassa nyt on hienosti paintilla pikaasti piirretty kuva. Tuossa on paatti, tässä on meri, täällä on maasähkökaappi. Ja tämähän ongelma on vain silloin, kun ollaan maasähkössä. Ei silloin, kun ollaan merellä omissa generaattoreissa tai aurinkopaneelilla tai koneen omalla laturilla liikkeellä. Silloin ei ole mitään ongelmaa, koska laiva on silloin itsenäinen yksikkö, se tuottaa ja käyttää kaiken virtansa itse silloin. Ja siinä ei tule minkäänlaista potentiaalieroa, paitsi ehkä potkuria rungon välille, mutta se on taas ihan eri asia. Ja nyt tässä on normaali maasähkökaappi täällä maissa. Sinne tulee kolmivaiheinen syöttö ja siitä lähtee nolla kautta maajohto. Tämä vähän riippuu, mistä se on vedetty, miten se on tehty. Tämähän tulee muuntamon tähtipisteestä yleensä. Siellä tähtipiste maadotetaan tämmöisellä maadotusjutulla. Ja maata käytetään yhtenä johtimena kolmivaihejärjestelmässä. Aivan Nikola Tesla sen aikanaan värkkäili tähän malliin ja näin se on vieläkin. No nyt tilanne on sama, oliko meillä yksi vai kolmivaiheinen. Yksinkertaisuuden vuoksi meillä on tässä yksivaiheinen kytkentä. Eli normaali maasähkökaapeli tulee paattiin tuossa. L1 eli vaihe ja sitten N. Ja sähköhän on semmoinen, että se aina menee ja palaa. Eli se menee tästä L-muotin tuonne paattiin. Ja nyt tässä meillä kuvassa on piirretty tänne paatin puolelle tämän punaisen laatikon sisään vaikka sähkölämmitin, olisiko tämä kilowatin lämmitin tai vaikka 500 wattinen, ihan sama. Ja tämä peltikuori tässä lämmittimessä tai mikä nyt onkaan, voit olla muukin laite, on maadotettu täältä, niin kuin kuuluukin, sinne tulee vaihe sisään ja sitten nolla lähtee, sähkö palaa takaisin tuosta noin ja sitten siinä on kuori maadotettu. Ja monesti tämä maadotetaan, jos siellä on keskuskin joku, niin se aina maadotetaan sitten tähän paatin runkoon, joka nyt on aika kyseenalainen asia. Tietenkin on aika vaikea erottaa näitä laitteita isommassa aluksessa, koska siellä on öljypolttimia, lämmityslaitteita, kaikenlaisia peltisiä, varsinkin ennen vanhaa. Ei ollut muovikuorisia niin paljon ja niissä oli aina sitten, ne pultattiin kiinni johonkin runkoon, niin silloin tämä maa keltavihreä johto niin oli aina rungossa kiinni. Tälleen näin. No nyt kun mennään siihen itse ongelmaan, mikä se on. Täällä keskuksessahan tämä nolla ja maadotuskarva yhdistyy keskenään. Täällä on niin sanottu nollapiste täällä näin. Täällä on nolla ja kevi kisko ja se nollataan täällä näin. Ja siitä menee tänne maahan maadotus tolleen noin. Vanhemmissa keskuksissa nämä on vähän vanhoissa, saattaa olla hyvin huonossa kunnossa nämä maadotukset täällä näin. Uudemmissakin siellä on kuparikieppi heitetty yleensä tai kuparia tänne maahan, mikä on tämmöinen maadotus, niin kuin omakotitaloissakin keskuksessa tehdään. Näin. Ei mikään 100-prosenttisen johtava välttämättä. Katsotaan tämä kuva. Piirretään tähän niin kuin vastuskaavio tästä hommasta. Eli kaapelissahan on tietenkin vastus, ja se tulee aina esiin, mitä suurempi kuorma meillä on, mitä enemmän sitä ajetaan virtaan, niin sen isompi jännite-ero siihen vastukselle rupeaa tulemaan. Ja se on tässä tämä R1. Eli 230 volttia tulee täältä. No R1
on tämä kaapelin vastus. No siinä tippuu jo aika pienellä kuormalla, ja jos on pitempi johto, niin helposti tippuu voltin verran. Veikkaa se, että tuollaisella kilowatin lämmittimellä, jos on tuollainen 10-15 metriä kaapelia, niin saattaa olla jopa 3 volttia puolta alaspäin sitä. No tässä on kuitenkin tämä 1 voltti piirretty tähän näin. No sitten ne jää tietenkin tänne tämän lämmittimen napoihin vähän vähemmän sähköä, kun sinne tulee vastusta tässä näin. Se tippuu voltin verran tuosta noja täällä on. Paluupuolella, kun sähköhän palaa, niin tietenkin tähänkin tulee vastusarvo tähän näin, ja silloin siinä jännite putoaa. Tässä oikeasti pitäisi lukea 1 voltti eikä 2 volttia, siinä on mun virhe tuossa noin toi juttu. Sitten meillä on R4, eli vastus, mikä on tänne maahan. Se ei ole ihan 100-prosenttinen kontakti, ja sitten R5, joka on täällä taas verkon puolella oleva vastus. Sieltä tulee voltti helpostikin noin. No tässähän nyt käy sitten niin, koska tässä on näitä vastuksia. Että tämä nollapiste rupeaa nousemaan ylös, koska tulee vastuksia, tänne jää väliin sähköä. Niin tämä on helpostikin tämä nollapiste, joka on tässä kaaviossa tuossa, niin se on tuossa, niin se on plus 1 volttia. Se ei kerkeä menemään niin hyvin se sähkö tänne maahan tai palaamaan tuosta takaisinpäin, ettäkö siihen tulisi pieni jänniteero. Ja kun se on plussan puolella 1 voltin toi noi, ja sehän on kytketty silloin tämä keltavihreä tästä, kuten näkyy, se on tässä paatin rungossa, niin meillä onkin paatin runko plus 1 volttia nähden tähän maatason, eli tähän nolla meriveteen. No kerta tämä on nolla ja tämä on plus 1, niin siellä alkaa korroosio. Ja sinkkianodit esimerkiksi, tai alumiinianodit, niissä on, oliko 0,6 volttia, voi tarkistaa internetissä tämä arvo, 0,6 volttia vain se. Ja tämä 1 voltin jänniteero, joka tulee jo ihan muutaman sadan wattin kuormalla tähän pitempään johtoon, varsinkin jos on huonokuntoisia keskuksia ja muuta, niin siinä alkaa syöpyminen ihan ehdottomasti. Tämä on iänikuinen ongelma ollut aina teräspaateissa ja tekee semmoista pistemäistä korroosioa tänne runkoon, jopa semmoisia niin kuin sähkömato syö sanotaan telakalla, että se tekee semmoisia pieniä niin kuin madon kaivamia uria jopa teräkseen. No tämän ongelman poistamiseksi on olemassa vaihtoehtoja. On olemassa tämmöinen kalvainen erotin, sink-saveriksi sanovat, sink-saveri, ja niin se tulee tuon maadotusjohdon väliin. Tässä on näyttökin sille, miten se toimii sitten, onko siinä onko se kunnossa vai ei. Ja sehän koostuu itse asiassa diodeista. Siellä on vaan 2 diodia estosuuntaan ja päästösuuntaan. Diodin kynnysjännite on 0,7 volttia. Ja niitä 2 peräkkäin saa 1,4 volttia ja toiseen suuntaan sama. Ja silloin tässä käy niin, että jos tämä potentiaaliero on alle 1,4 volttia, se vähän riippuu diodista, jotkut on 0,6 esimerkiksi, niin silloin se on 1,2 volttia. Niin jos tämän maasähkökeskuksen maadotuksen ja paatin rungon välinen jännitero on alle 1,4 volttia, niin silloin siinä ei kulje virta. Se on niin kuin kytkin tavallaan, mutta sitten jos meillä tulee täällä oikosulku ja tähän runkoon pääsee vaikka sähköä, joku sähkölaite menee rikki tai jotain vettä ja jatkojohtoja lattiolle ja kaikkea tällaista näin, niin silloin tästä pääsee kulkemaan isompi virta läpi kuitenkin, koska jännite nousee yli 1,4, niin silloin tämä edustaa kaapelia suoraan oikosulkua ja sitten pääsee kulkemaan sähkö läpi. Eli maadotus toimii silloin näin niin kuin turvallisuusnäkökannasta. Ja toi, olikohan mulla tuosta vielä tästä kuvasta. Tässä on semmoinen juttu, että tässä, jos tämmöisen itse tekee, niin tässä pitää käyttää semmoisia diodeja, jotka palaa kiinni. Koska jos tulee reilu oikosulku ja tulee vaikka 1000 ampeerin hetkellinen virta hyökkää tästä, vaikka olisi 16 ampeerin sulakemaissa, mutta silti se oikosulkuvirta saattaa olla mikrosekunnin verran 1000 ampeerin, niin diodeiden pitää palaa kiinni eikä sille, että palaa auki. Ja se, että ne, mitkä on tukesin hyväksymiä tai yleensäkin sähköpuolen hyväksymiä, niin niissä on ne diodit sellaiset, että se niin kuin todellakin palaa kiinni silloin. Ettei käy niin, että tämä palaisi poikki tämä koko kytkentä, jolloin se maadotus häviää totaalisesti. Ja silloin paatirunko on taas sitten niin kuin verkkojännitteessä. Täällä on myös toinen asia tällä kalvaisella erotuksella. Tässä on kuvaa poimittu netistä. Ja tässä nyt ei ole mitään tekemistä sillä, onko paatissa kuormitusta sähköä käytössä tai ei. Mutta tässä on semmoinen hauska ilmiö käy näissä, että samassa laiturissa on 2 venettä.
ja sitten ne on maasähkössä kummatkin. Ja se keltavihreä johto yhdistää nämä paatit toinen toiseen sen keskuksen kautta. Aina on näin, että se yhdistyy näin. No nyt jos tässä on vaikka alumiinipaatti tämä ja tämä toinen on vasemmalla puolen teräspaatti, niin tämä rupeaa tämä alumiinipaatti toimimaan anodina. Tai sitten tällä on tässä kuvassa, täällä on anodi itsessä, mikä rupeaa syöpymään. Ja se suojaa tämän naapurin paatinkin tässä näin toi ton anodi. Tai sitten tämä alumiinivene syöpyy ja teräsvene voi hyvin tässä vieressä. Että näissä on näissä on näitä maasähköjä, jos ei ole pakko, niin ei ensinnäkään kannattaisi jättää töpseliin niin kuin noin muuten vaan. Mieluummin akuista vaikka pääkytkimet irti ja tälleen, että ei niinkään akut mene tyhjäksi ja muuta. Tai sitten aurinkopaneeli lataamaan. Sillä välttyy tämmöiseltä pitkäaikaiselta seisonnan ongelmalta. Ja sitten se toi kalvaaninen erotin suojaerotusmuuntajahan sen tietenkin tekee, pystyy hoitamaan sen asian, mutta silloin hukkavirtaa tietenkin, sen hyötysuhde ei ole hyvä. Ja tietenkin se maksaa. No nyt sitten tässä on kuva, kun se kytketään toi tämä edullisempi versio, eli diodeilla toteutettu kalvainen erotin. Niitä voi muuten laittaa kaksi peräkkäin, mikä on ihan hyvä idea, varsinkin pitkillä kaapeleilla, niin silloin se kynnysjännite nousee niin kuin kaksinkertaiseksi siitä 1,4 voltista. Eli tämmöisiä näin kaksi peräkkäin tuohon. Eli tuossa on niin kuin maasähkö tulee tuolta paattiin, sitten tässä se on maadotettu runkoon, jota en suosittele edelleenkään, vaan se sähköjärjestelmä pitäisi rakentaa vähän toisella tapaa kokonaan. Koska on eri asia, mikä on sähkölaitteen maadoitus ja sitten se fyysinen maa, mikä on niin kuin meri, niin ne voi ajatella eri asioina. Kuitenkin se tulee tuohon väliin tuolla lailla ja tässä on semmoinen näyttökin sille. Näitä näyttöjä saa muuten tilata ihan erikseenkin, vaikka tuohon Biltemon versionkin, minkä kuva itse asiassa on tässä poimin nyt tuolta Biltemasta tämän kuvaa, 49€. Tämä ei ole paha hintainen itsessä edes. Diodithan on halpoja, mutta se ilmeisesti testipuoli maksaa tässä näin. Ja tästä pystyy mittaamaan, kun otetaan tämä kuva vielä tästä, niin tähän voi laittaa volttimittarin tietenkin kytkimellä. Jos löytää jostain tämmöisen 1,5 volttia nolla, siis miinus 1,5 nolla plus 1,5 volttia volttimittarin, ja sitten siihen laittaa vaikka kytkimet, sitä ei pidä koko aikaa päällä. Jos on koko ajan päällä, niin siitä kulkee helpostikin virtaa taas sitten ja täällä tapahtuu syöpymistä. Mut sillä mittarilla voi mitata sen tilanteen. Jos se menee yli 1,4 voltin, niin silloin siellä kulkee jo virtaa. Mutta sitten jos se pysyy siellä jossain nollassa, 0,2 voltissa tai jotakin tällaista näin, niin silloin se on aika hyvä tilanne. Silloin ei kulje mitään virtaa tämän maadotuskarvan läpi. Mutta tämmöinen setti, tuossa on tasasuuntaus silloista, voi myös tehdä tämmöisen, oli tuolla amerikkalaisella foorumilla juttuja, siinä on diodeita peräkkäin tasasuuntaus silloissa, ja siinä on kaksi vierekkäin vielä laitettu, jotta varmistuttaisiin virran kestävyys siinä paremmin. Tässä on suojaerotusmuuntajan idea vielä tässä, näistä ei tarvitse vasemmalla olevista välittää, että tässä on jotain muuta asiaa, mutta suojaerotusmuuntajahan on kalvaaninen erotus, eli mitään johtoahan ei kulje maista paattiin suojaerotusmuuntajan läpi. Ja vaikka täällä tämä tyyppi ottaa sähköjohosta kiinni tästä ihan vaihejohosta suoraan täällä, niin ei se, siitä ei tule virtapiiriä, se ei vaan mene mihinkään, se ei kulje hänen läpiteen tästä, ei mereen eikä mihinkään. Mutta jos siellä on sitten nollakytkentä tai maadotuskytkentä tuonne maihin, niin no nollakytkentä joo, että se on niinku samassa potentiaalissa, silloin tulee sähköisku kyllä. Tällainen. Tähän loppuun tulee vielä saaristotarinoista joku hauska pätkä. Ja sähköasioihin palataan sitten seuraavassa jaksossa lisää. Kiitoksia katselusta.